Tervetuloa takaisin mediamanipulaation jännittävän maailmaan. Minä olen, kuten näette, todellakin aito ja oikea suomea opetteleva Margot Robbie. Mediaympäristömme on nykypäivänä sellainen, että monet yhteiskunnalliset ilmiöt nousevat ihmisille konkreettisiksi julkisuuden henkilöiden kokemusten kautta. Näin kävi tekoälyjohdannaisten kuvamanipulaatioiden uhkakuvien konkretisaatiolle, kun Taylor Swiftistä tehdyt pornograafiset materiaalit levisivät laajasti X-palvelussa. Keskustelu oman näköisyytensä määräämisoikeudesta nousi välittömästi kansainväliseen keskusteluun ja herätti myös keskustelua kostopornosta ja muista rikollisista tavoista käyttää tekoälyjohdannaisia työkaluja nyt ja tulevaisuudessa. Kuvageneraation laadun paraneminen onkin ollut huomattavan nopeaa. Tässä näemme sarjamme ensimmäiseltä kaudelta otteita silloisten yleisesti käytössä olevien kuvageneraattorien huomuksia, kun niiltä oli pyydetty kuvaa David Hasselhoffista juontamassa ohjelmaa Marsin pinnalla. Tässä näemme puolestaan uusimpien kuvageneraattorien tulkinnat vastaavasta promptista. Ja kuvageneraation edistyminen sen kuvaan kiihtyy. Myös oman pohjadatan käyttäminen on koko ajan helpompaa, mikä on olennaista. Nuorisotyössä näiden työkalujen helppo ja ilmainen saavutettavuus on helppo kehystää uhkien kautta. Vastikään Verken tilastoja käsittelevässä ohjelmasarjassa puhuttiin koulukiusaamisen seuraamisesta kotioloihin digilaitteiden avulla. Nämä työkalut on helppo valjastaa kiusaamistarkoituksiin, jotka vain eskaloituvat vakavuudessaan. Tästä voi nousta myös uhka kiusaajalle itselleen, sillä nuori ei välttämättä ymmärrä syydistyvänsä huomaamattaan erittäin vakaviinkin rikoksiin näillä työkalulaimen, kun on ihan liian myöhäistä. Mutta uhkien lisäksi on tärkeää myös ottaa huomioon näiden työkalujen tuomat mahdollisuudet esimerkiksi kehitys- ja liikunnanvammatyössä. Näiden työkalujen avulla sellaisetkin nuoret, joiden fyysiset rajoitteet estävät perinteisillä työkaluilla kuvataiteen tekemisen, voivat tuoda taiteellisia ideoitaan esiin. Tästä esimerkkinä Keski-Suomen kehitysvammaisten tuki ry:n toiminta, jossa tekoälygeneraattorit ovat täydentäneet kehitysvammaisten tekijöiden luonnosten pohjalta fotorealistisia kuvia. Tällä hetkellä myös kuuma peruna keskustelussa on toki mallien pohjana käytettyjen teosten tekijänoikeussuoja ja sen erittäin epäselvä tilanne kansainvälisessä juridiikassa. Tästä käydäänkin nyt useita oikeustaisteluita, etenkin Yhdysvalloissa. Siksi täytyykin ottaa huomioon, että kuvageneraattorien käytettävyys ja käyttöoikeudet voivat muuttua lähitulevaisuudessa radikaalistikin. Tähän tulee vaikuttamaan myös EU:n tuleva tekoälydirektiivi, johon paneudumme tarkemmin ihan oman jakson voimin. Mutta otetaan loppuun vielä kievennyksenä esimerkki ihmisten näköisyyden helpon toisentamisen uhkista. Menneellä viikolla nimittäin uutisoitiin hongkongilaisen yrityksen menettäneen $10 miljoonia huijauksessa, jossa yrityksen taloudenhoitaja oli huiputettu konferenssipuheluilla, johon kaikki tutunnäköisen kollegat ottivat osaa ja siksi pyyntö isoista rahasiirroista ei herättänyt epäilyksiä. Kaikki nämä kollegat konferenssissa olivat kuitenkin deepfakeja, jotka oli luotu heidän julkisista kuvistaan ja videoistaan. Tulevaisuudessa kenties täytyykin olla entistä tarkempia siitä, mihin kuviamme ja videoita laitamme. Onneksi me täällä Verkessä emme kuitenkaan alentuisi missään määrin jäljittelemään kenenkään ulkonäköä havainnollistaviin tarkoituksiin.